No kun me tultiin, velimies ja minä, niin tänne katsomaan tätä paikkaa, kun tästä suunnitelmasta julistettiin kilpailu suunnittelusta, niin täällä, eihän tämä ollutkaan tyhjä aukio. Täällä oli kallio. No me huomattiin heti, että eihän sitä voi pois ottaa. Niin valohan, luonnonvalo, se oli niin kuin sellainen perustekijä. Niinhän se yleensä kirkoissa on, että se on voimakas tekijä. Ja kyllä se oli meidän tavoite, että paikka olisi lämmin ja kodikas.